Isä setä vei minut aikanaan ampumakouluun ja Suomen mestaruuksia on tullut useampi 10 tähän mennessä jo. Ulkomaillakin menestystä on tullut. Paras saavutus tällä hetkellä on viime kesältä MM-joukkuehopea. Nyt näytän teille, miten kiväärille tehdään RVS-käsittely. Aseen käsittely RVS-tuotteella on helppoa ja nopeaa. Käsittely vähentää kitkaa piipussa. Sekoita RVS-purkki huolellisesti. Suihkuta ainetta reilusti aseteräsvillalla käärittyyn piipun puhdistuspuikkoon ja puhdista ase RVS-aineella. Suihkuta myös lukkoon reilusti ainetta. Aseella ammutaan 3 kertaa 10 laukausta, joista jokaisessa sarjassa 5 ensimmäistä RVS:llä suihkutetuilla patruunoilla ja 5 seuraavaa normaaleilla kuivilla patruunoilla. Patruunoihin suihkutetaan reilusti RVS-ainetta. Teräsvillalla tehtävä puhdistus ja laukaukset muodostavat aseen piippuun suojaavan pinnan.